Morjesta, morjesta. Pitkästä aikaa uutta videota. Toukokuussakohan se edellinen oli. On nyt täällä Keski-Suomessa ja sain luvan lähteä kuvaamaan tällaista 60-luvulla autioksi jäänyttä taloa täällä metsän keskellä. Ei mitään, ruvetaan katsoa mitä tästä löytyy. Tässä on pihalla ensimmäisenä kaivo. Luulisin, tämä omistaja ainakin kertoi, että olisi kaivo, mutta tuommoinen hirsikehikkojahan on ollut vesikaivoissa, mutta ehkä tämä voisi olla myös joku maakellari. Sitten tuossa takana näkyy navetan rauniot. Lasia ja tää on kumminkin tehty ihan lohkotusta kivistä. Oikein mitään esineistöä ei kyllä näe. Ympärillä on ollut pellot. Laitan kyllä video sitten. Hieno ilmakuva löytyi siitä. Oliko se nyt 40 vai 50 luvulta. Ja on ollut paljon rakennuksia tässä ympärillä ja isot pellot. Nythän nämä kasvaa jo ihan täyskasvusta kuusta. Kiertää talo täältä ja ympäri ja mennään sitten katsoa sisään. Itsekään en ole vielä käynyt sisällä katsomassa, että miltä siellä näyttää. Kertoili, että tuvan lattia on sitten semmonen, että ihan omalla vastuulla. Niinhän tuo sokkelikin on jo pettänyt aika tavallaan noin kivet kääntyy. Kahdella piipulla, tai toinen piippu on jo tullut maahan. Hän sanoo, että täällä on jossakin kivistä holvattu kellari. Ei suositellut menevän, mutta ei oikein osannut sitten, tai jäi vähän epäselväksi mulle, että missä se on, niin tuntuu, että ei ihan lähellä ole kumminkaan, niin en kehtaa lähteä nyt aikaa siihen käyttämään ja ehtimään. Osa ikkunoista on rikki ja osa on näkyy ehjä ja hän kertoo, että on noita levyjä joskus aikoinaan laittanut, kun vandaalit oli löytänyt tännekin. Vaikka on kyllä sen verran syrjässä, että jos ei kartasta kahon, niin ei kyllä nyt tänne löytäisi. Tietenkin tilanne on voinut joskus olla sitten ihan toisenlainen. Harmi, että ei ollut hirsipinnalla. Mä odotin sitä, kun hän kertoi, että olisi ollut, mutta eihän tämä ole. Tämä on paneloitu. Paneloitu jossakin vaiheessa. Ihme, että on tämä kuisti vielä pystyssä. Tämä on niin usein kipannut. Nyt huomasin vasta, että tuollahan on ihan sähkövalo. On tänne sähkö tullut jossakin vaiheessa.
suosta otetaan kuva. Tässä samalla otan vähän valokuvia, niin tulee tällaisia taukoja. Mutta... Niin, jäi sanomatta. Tuossa on vielä ihan marjapensaita. Aika tavallakin vielä. Kop, kop. Tää on oikein semmonen... Hui, mikä? Lankut vähän elää. Semmonen cabin in the woods. Kop, kop. No, nuo lattiat ottanut jonkun verran uusia muotoja. Katsotaan tästäkin kuva. Justiinsa käy tuo heijastus. Ei paha haju ollenkaan. Aika tyhjä. Aika tyhjähän tämä on. Siellä on tuvan puolella, ne on kyllä ihan retkahtanut nuo. Mutta separaattori on vielä omalla pöydällä. Komeen kokoinen kyllä tupa on ollut. Käydään se viimeisenä kattoo. Minusta joku tuhahti tuolla alla. Mennään toista kautta. Onko muuten missään vuosilukua? Tuossa on selvästi ollut erilainen tämä ovi jossakin vaiheessa.
Siinä on timpurin, timpurin laukku. Oh, ihan komeat tapetit on ollut, tai siis tapettikerrokset jossakin vaiheessa. Täällä on pönttöuuni. Seitkytäkolme on näin. Kyllä narahtelee. Täällä ei ole pönttöuunia, täällä on tämmönen luonnon kivistä tehty ja sitten rapattu tuo pinta. No niin. Ei tässä hyvin mahdottomasti on näytettävää. Harmi. Mutta tulipahan tämäkin nähtyä. Kauan, monta vuotta ollut minulla kartalla. Että hyvin mielenkiintoisen näköinen paikka. Ja sit satuin tuossa toissapäivänä soittaa omistajalle, että saisiko lähteä kuvaamaan. Ja se onneksi onnistui. Tämä on muuta. Tämä on aika jylhän kokoinen, sanoisinko. Toki tässä nyt vähän häiritsee se, että tämä lattia on tippunut se 35 senttiä varmasti. Oi joo, tuota ämpäriä mä en olisi halunnut kuvaa. On, siellä on oikein rappuset tuonne pankolle, niin on kyllä ollut tilava pankko siellä. Olla.
Aika jännä, miten tämä on puunnutkin tällä tavalla. Kun tämä niinku, ei ole vielä mätiäkään, että onko ne sitten meinattu jossain vaiheessa purkaa. Mitäs meillä on vielä näkemättä täältä? Vintti ja se ampiaisen pesä. Nyt jätetään tuon puhelimen poikkeen. Katsotaan, jos päästäs. Onhan siinä jo yläpuolella heti yksi, mutta... Tyhjä. Tyhjä on. Mielettömästi noita ampparin pesiä tuolla. Oi oi. Hei. Mä luulen, että tässä talossa ei ole näytettävää enempää, mutta tuossa matkalla. Niin. Siinä oli kuulkaas hienon näköinen. Kiviröykkiö, niin sen minä näytän ennen kuin lopetan tämän video. Tai ei se röykkiö, se on ihan ladottu johonkin tarkoitukseen, onko siinä tulipesä ollut vai mikä, mutta aika iso kokonaan. Ja tuossa näkyy, että ei järin iso ole tuo navetta ollut. Tulikohan mulla kaikki? Mä en jättänyt mitään tuonne. Se oli tässä aika lähellä. Tuolla. Tässä on joku rakennus on ollut kyllä varmasti tuossakin. On siinä auton renkaita kumminkin, että on tänne voitu autollakin tulla kyllä. Harmi, ettei ollut mitään metsäautoa. Täällä. Tämä näin. On kyllä aika hieno. Otetaan vielä puhelimellakin siitä kuva. Semmonen. Ei mitään, mä kävelen tästä muutaman 100 metriä autolle ja lähden sitten katsoa yhtä toista paikkaa. En tiedä tuleeko video siitä, mutta kuvia olisi ainakin tarkoitus saada. Ei mitään, nähdään.
Se on moro.